No, hyvää päivää kaikille vaan munkin puolesta. Mä oon tosiaan Johannes Heikkonen. Olen valtiosääntöoikeuden tohtorikoulutettava Turun yliopistosta. Teen siellä väitöskirjaa koskien uskonnon ja omatunnon vapautta ja yhdenvertaisuutta. Kuuluuhan tänne ihan hyvin. Okay. Yhdenvertaisuutta tosiaan ja tuon Roosan puheenvuoron jälkeen olisi tosi herkullista puhua tästä opetuksesta. Voisin tavallaan uskonnon omatunnon vapauden näkökulmasta sanoa, että ainakin niin kuin itse ajattelisin, että myös sieltä suunnaltaan on löydettävissä aika tavallaan vahvoja argumentteja sen puolesta, että nykyinen oman uskonnon opetusjärjestelmä, joka tosiaan niin kuin Roosa Meriläinen tässä kuvassa perustuu ikään kuin semmoiseen tavallaan sanakikkailuun mun nähdäkseni siitä, että mitä tavallaan mitä on ei-tunnustuksellinen uskonnonopetus, joka kuitenkin pitää sisällä hyvin merkittävän määrän ja oikeastaan keskittyy lähes yksinomaisesti kuitenkin niihin uskonnollisiin substansseihin, niin miten se tavallaan voi olla kuitenkin tunnustuksetonta. Ja uskonnon omatunnonvapauden näkökulmasta ehkä se suurin ongelma siihen liittyy oikeastaan semmoisiin tilanteisiin, mitä Roosakin tässä kuvasi ikään kuin, jolloin nuori esimerkiksi alkaisi kyseenalaistaa sitä opetusta, jota hän on saamassa, koska meidän järjestelmä perustuu semmoiseen järjestelmään, missä pelkkä se kuuluminen tiettyyn uskonnolliseen yhdyskuntaan on ikään kuin itsessään velvoite osallistua siihen opetukseen myös. Ja tämä tuottaa sitten sen tyyppisissä tilanteissa, jossa se oma vakaumus ei enää ehkä olisikaan sen opetuksen mukana, sä et pysty vaihtamaan uskontoa kuitenkaan, koska olet alaikäinen, niin osallistuminen käytännössä mun nähdäkseni niin vakaumukselliseen opetukseen ilman sun omaa tahtoa, joka sitten taas tästä perustusajuskunnan omatunnon vapauspykälää vastaista. Mutta mun tarkoitukseni ei ole tänään kuitenkaan puhua tästä kysymyksestä sen enempää. On tosi mukava olla puhumassa nimenomaan uskonnottomien kysymyksistä. Jos miettii tavallaan omia tutkimusaiheita, niin uskonnottomien ikään kuin asema ja tavallaan vakaumuksen yhdenvertaisuus on Suomessa hyvin kiinteästi liittyneet toisiinsa. Nykyisin toki enenevissä määrin myös vähemmistöuskontojen asema, uusien vakaumuksellisten liikkeiden asema. Nämä kaikki tavallaan muodostaa sen ydinjoukon niistä ihan kuin konflikteista, joita Suomessa tämän yhdenvertaisuuden osalta syntyy. Te tiedätte, niin kuin tässä puhuttiin, kouluihin liittyy esimerkiksi tietty juhlatilaisuuksia, jotka saattaa olla ongelmallisia. Myös muihin valtiollisiin tilaisuuksiin saattaa liittyä sellaisia aspekteja, jotka näyttää vähän ongelmallisilta. Samoin esimerkiksi tuossa viime viikolla tuli esimerkiksi semmoinen aika jännittävä tieto, että monissa kunnissa tämmöinen lakisääteinen perheasioiden neuvottelu, joka koskee esimerkiksi avioerotilanteita, on hyvin suuressa määrin ulkoistettu kirkoille. Jopa niin, että monissa kunnissa sitä toimintaa ei itse asiassa tee kukaan muu kuin kirkko. Ja täällä tietysti, jos tavallaan puhutaan siitä, että avioerotilanteessa esimerkiksi tämmöistä sovittelua toivottaisiin saavan ja ainoa palveluntarjoaja on vakaumuksellinen järjestö, niin se tuottaa toki tietyn ongelman. Tämän tyyppisiä ikään kuin kolmannen sektorin ongelmia on varmasti aika paljon muitakin. Ja sinänsä toki se ei ole välttämättä se suuri, tai tavallaan se perusasetelma, että esimerkiksi kirkko tuottaa tämän tyyppisiä palveluita, ei välttämättä sinänsä ole se ongelma, mutta toki silloin, kun se on se ainoa taho, joka näitä palveluja tuottaa, niin silloin varmaan ollaan aika ongelmallisessa tilanteessa. Mä en tänään itse asiassa meinaa puhua kauhean paljon nimenomaan uskonnottomiin liittyvistä kysymyksistä, vaan vähän yleisemmin siitä, että mitä on valtion ikään kuin neutraliteetti, mitä vakaumuksen ja yhdenvertaisuus ikään kuin edellyttää valtiolta. Sitten mulla on pari ikään kuin tähän liittyvää esimerkkitapausta, jotka molemmat enemmän ja vähemmän liittyy uskontoon.
Mut mä ajattelin, että teidän porukassa ollaan varmasti kiinnostuneet näistä neutraliteettikysymyksistä ja tavallaan vakaumuksista yhdenvertaisuudesta ylipäätänsä. Ja siinä kontekstissa nämä aika kiinnostavia kysymyksiä. Eli mun ajatuksena oli tänään, että puhuttaisiin ensiksi vähän yleisesti neutraliteetin ja yhdenvertaisuuden merkityksestä ylipäätänsä uskonnon ja omantunnon vapaudelle. Eli katsottaisiin vähän sitä, että mitä ylipäätänsä tämmöinen niin kuin vakaumuksellinen, valtion vakaumuksellinen neutraliteetti on. Sitten toinen esimerkki, jonka ajattelin nostaa esiin, liittyy uskonnollisten yhteisöjen rekisteröintiin. Tämä saattaa olla ehkä vähän vieras kuvio, mutta tavallaan se ongelma, mitä mä hän tässä läpi takaa, on kysymys siitä, että missä määrin neutraali valtio, jollaisena siis jossain suhteessa ainakin valtion pitäisi toimia, niin missä määrin se voi määrittää sitä, että mitä on se uskonto, joka nautti esimerkiksi uskonnon omantunnon vapaudesta tai sitten tässä tapauksessa vielä pitemmälle menevistä tietyille yhteisöille myönnetyistä oikeuksista. Sitten toisena esimerkkinä ajattelin käsitellä uutta yhdenvertaisuuslainsäädäntöä, joka on nyt tullut niin kuin ehdotuksena viime keväänä esille ja ilmeisesti olisi tulossa hallituksen esityksenä nyt syksyllä. Siihen liittyy tietty aika mielenkiintoinen soveltamisala, eli sitä ala, niitä asioita, mihin tämä laki sovelletaan koskeva rajaus, joka liittyy uskonnon harjoittamiseen. Sitä ajattelin käydä vähän läpi. Eli mietittäisiin sitä, että missä määrin uskonnon harjoittaminen voidaan vapauttaa ikään kuin sellaisista yleisistä yhdenvertaisuusvaatimuksista, joita tämä laki on muuten tuomassa kaikkeen yksityiseen ja julkiseen toimintaan. Mutta lähdetään ensin liikkeelle tästä neutraliteettia koskevasta kysymyksestä. Eli jos me mietitään ihan yleisemmällä tasolla, että mitä valtion neutraliteetti tarkoittaa, niin se lähtökohta eittämättä liittyy siihen, että kaikkia ihmisyksilöitä, jotka tämän valtion alueella oleskelee, kohdellaan yhdenvertaisesti riippumatta siitä, mikä heidän vakaumuksensa on. Tässä mielessä tavallaan koko neutraliteetti voidaan ymmärtää ikään kuin periaatteena, joka turvaa yhdenvertaisuutta ihmisten välillä heidän tavallaan vakaumuksestaan riippumatta. Toki se on aina toi neutraliteetti, kun se on tämmöinen sivistyssana, jos sitä rupettaisiin kääntää suomeksi, yksi vaihtoehto olisi niin puhua puolueettomuudesta. Tämä on varmasti niin kuin yksi ulottuvuus siinä, että mitä neutraliteetti on. Toisaalta, sit kun mietitään tosiasiallisesti vaikka Suomen tilannetta ja sitä, että meillä kuitenkin jonkunlainen valtion neutraliteetti on, niin tavallaan ei voi kuitenkaan sanoa, että valtio sinänsä olisi vakaumuksellisesti puolueeton. Ja jos mietitään niin oikeudellisesti, mitä niin ei ole ollut niin esimerkiksi kansainvälisoikeudellisesti ongelma. Meillä valtio on erityissuhteessa tiettyihin uskontoihin, erityisesti evankelis-luterilaiseen kirkkoon. Ja oikeudellisesti ajatellen tässä ei ole niin suoranaisesti mitään ongelmaa. Sitä on pidetty niin ongelmattomana. Valtio voi tavallaan omata tämmöisen erityissuhteen, jos se silti turvaa uskonnon ja omantunnon vapauden. Tämä on tietysti itsessään vähän paradoksi, että mitä se sitten tarkoittaa, mutta tämä on ollut perinteisesti oikeudellisesti se lähtökohta. Valtio on kaikkia kansalaisia varten. Neutraali valtio pitää ikään kuin sisällä ajatuksen siitä, että kaikki kansalaiset kuuluvat niin kuin yhdessä siihen yhteisöön, jonka se valtio muodostaa, ja yhdenvertaisesti nimenomaan. Valtio ei arvosta kansalaisia eri tavalla heidän vakaumuksestaan riippuen. Tämä on ikään kuin taas uusi tapa muotoilla sitä yhdenvertaisuusperiaatetta, joka tämän taustalla on. Eli kaikki on ikään kuin yhdenvertaisia lain tai siis julkisen vallan ja valtion edessä. Jos mietitään vähän ikään kuin tarkemmin
teoreettisesti vielä sitä, että mistä se ikään kuin neutraliteetti muodostuu. Voidaan jakaa se ikään kuin kahteen ulottuvuuteen. Näistä ensimmäinen on se, että ikään kuin julkisen vallan käytön ja valtion toiminnan tavoitteet on neutraaleja. Eli me ei ainakaan niin kuin lähtökohtaisesti ajatella niin, että kohdeltaisiin eri tavalla eri vakaumuksen omaavia ihmisiä esimerkiksi. Me ei voida niin kuin lainsäädännöllisesti esimerkiksi jo lähtökohtaisesti päättää, että tällä lainsäädännöllä asetetaan heikompaa asemaan ne, jotka ei kuulu etut kirkkoon esimerkiksi. Voidaan puhua niin kuin muodollisesta yhdenvertaisuudesta myös. Eli että ainakin muodollisesti kaikki on ikään kuin saman viivalla. Toinen ulottuvuus liittyy sitten taas vaikutusten neutraliteettiin, joka sitten taas tarkoittaisi sitä, että myös niiden ikään kuin sen lainsäädännön tuloksen tuottamat tulokset olisi samanlaisia. Ei pelkästään, että me ei syrjitä suoraan niissä muotoiluissa, vaan ihan ne konkreettiset tulokset, mitä vaikka lainsäädännöllä syntyy, niin olisi samanlaisia. No, tämä on sitten taas käytännössä mahdotonta, ei oikeastaan toivottavaakaan monissa tilanteissa. Johtuu siitä, että lait käytännössä asettaa erilaisia vaatimuksia erilaisille ihmisille. Riippuen siitä, että omistatko sä paljon metsää, niin joku suojelu koskeva lainsäädäntö esimerkiksi vaikuttaa sun varallisuusasemaan eri tavalla kuin muiden. Tai ihan niin kuin, ikään kuin normaalia kamaa siinä, mitä tavallaan lainsäätäjä pyrkii tekemään. Se pyrkii ohjaamaan erilaisilla säännöksillä ihmisten toimintaa. Ja asiat vaikuttaa niin kuin, ikään kuin korjaamaan, muuttamaan, ohjaamaan asiat yhteiskunnassa. Ja tämä on ikään kuin tavallaan liittyy sitten taas kysymykseen siitä, että missä määrin ne vaikutukset on yhdenvertaisia, missä määrin ikään kuin tosiasiallisesti ihmisten väliin on myös yhdenvertaisuutta. Nämä kaksi ikään kuin tavallaan kahtena ulottuvuutena siitä, että mitä se neutraliteetti ikään kuin tarkemmin jaoteltuna pitää sisällä. Se, miksi mä halusin tuon esittää, liittyy siihen, että niin, myös tästä neutraliteetista puhuttaessa on musta tärkeää pitää mielessä, että itsessään niin kuin se neutraliteetti on toki tietynlainen niin kuin saavuttamaton ideaali. Meillä ei ole mitään semmoista yleistä neutraliteettiin periaatetta, ainakin näin itse ajattelisin, mistä me voitaisiin niin kuin johtaa yhteiskuntajärjestys, joka tavallaan olisi kaikkien ihmisten kannalta täydellisesti ideaalisena ikään kuin neutraali. Jos me otetaan tosissaan se, että yhteiskunnassa on erilaisia vakaumuksia, ihmisillä on erilaisia näkemyksiä, hyvin perustavanlaatuisista meidän elämää ja yhteiskuntajärjestystä koskevista kysymyksistä, niin silloin ikään kuin se valtio, kun se on demokraattisesti jäsentynyt, ei voi ikinä olla täydellisen neutraali suhteessa kaikkiin niihin ihmisiin, jotka siihen yhteisöön kuuluu. Tämä on sellainen asia, mitä myös mielellään ne, jotka puolustaa esimerkiksi tiettyjen perinteisesti vahvojen uskontojen asemaa, johon he usein vetoo. Se on tavallaan mun mielestä ihan yhtä lailla ongelmallista, koska samalla on toki tärkeää pitää mielessä se, että kuitenkin yksittäisillä ikään kuin yhdenvertaisuutta edistävillä teoilla me voidaan tuottaa ikään kuin tietystä määritelmästä käsin enemmän tai vähemmän neutraalia yhteiskuntaa ja valtioa. Semmoista järjestelmää, joka on enemmän tai vähemmän syrjivä. Vaikka me ei voida tuottaa sitä ideaalista, täydellistä neutraalia valtioa, niin me voidaan kuitenkin tuottaa neutraalimpi valtio. Se tarkoittaa sitä, että mitkään syrjivät käytännöt, on ne sitten historiallisesti kuin merkittäviä, pitäisi olla kyseenalaistettavissa.
Tässä on nyt yksi esimerkki, joka mä halusin nostaa esiin sen takia, että niin kuin mä sanoin äsken, kansainvälisoikeudellisesti tätä ikään kuin valtionkirkkokysymystä on yleensä esimerkiksi on lähestytty niin, että siinä ei ole ikään kuin, että se ei ole ongelmallinen, että valtio saa olla tämmöinen erityissuhde. Ja tämä on yksi ikään kuin kansainvälisistä lähteistä mun näkemistä radikaalimpia mielipiteitä siitä, että mikä tämän järjestelmän oikea luonne on. Eli tämmöinen YK:n erityisraportoija Anja Bieleveld tuossa edelliskesänä antamassaan raportissa totesi, jos nyt vapaasti tästä yritetään nopeasti kääntää, että on mahdotonta ikään kuin ajatella semmoista valtion kirkon konkreettista toteuttamistapaa, joka ei käytännössä omaisi ikään kuin vähemmistöjen kannalta ongelmallisia vaikutuksia ja siinä mielessä syrjisi näitä vähemmistöjen jäseniä. Ja tämän tyyppinen näkökohta ehdottomasti pitäisi ja olisi otettavissa enemmän huomioon myös meidän niin oikeudellisessa todellisuudessa. Jos mietitään konkreettisesti, että minkälaisista ongelmista ne neutraliteettiin liittyvät kysymykset esimerkiksi syntyy, niin se liittyy usein erityisesti ikään kuin uskonnonvapauden kannalta siihen, että ikään kuin sinänsä neutraalisti muotoilu lainsäädäntö johtaa tosiasiallisesti kuitenkin hyvin niin kuin ongelmallisiin lopputuloksiin tiettyjen yksilöiden ja yhteisöjen kannalta. Eli ikään kuin kysymykseksi muodostuu, että vaikka meillä on tämmöinen tietty sinänsä neutraalisti muotoiltu lainsäädäntö, niin onko ne sen lainsäädännön lopputulokset kuitenkin siinä määrin syrjiviä, että se muodostaa ongelman ikään kuin sen lainsäädäntön soveltamiselle semmoisena, kun se on säädetty. Mulla on tästä nyt tässä yksi esimerkki, ja se on ympärileikkaus. Miltä esimerkiksi ympärileikkaus näyttää ikään kuin tämmöisen valtiollisen neutraliteetin näkökulmasta? Jos käytetään sitä jaottelua, minkä mä esitin tuossa aikaisemmin liittyen niihin tavoitteisiin ja vaikutuksiin, niin me voidaan havaita, että ikään kuin toisaalta se lainsäädännön tavoite, joka siis on, kysymyshän siis näissä ympärileikkaustapauksissa on siitä, että ikään kuin siis ympärileikkauksen suorittamiseen on sovellettu, tai siitä on voitu nostaa syyte pahoinpitely niin kuin kriminalisoinnin nojalla. Se on katsottu niin kuin täyttävän pahoinpitelyn tunnusmerkit. Niin sinänsähän se, että meillä on pahoinpitely kriminalisoitu, niin sen tarkoituksena ei ole kai sinänsä ollut kitkeä esimerkiksi vahingolliset vähemmistöuskontojen tavat, vaan sen tarkoituksena on ollut suojata jokaisen yksilön ruumiillista koskemattomuutta sellaisilta puuttumisilta, jotka on oikeudettomia. Tässä mielessä ikään kuin sen lainsäädännön tavoite voidaan kuvata hyvinkin ikään kuin neutraaliksi. Jos mietitään sitten taas vaikutusta, joka on se, että tuhansia vuosia vanha uskonnollinen perinne muuttuu rikokseksi, niin silloin tuleekin aika paljon vaikeammaksi miettiä sitä, että oliko tämä vaikutus nyt neutraali tai ei. Ja se nousee ainakin niin kuin kysymykseksi, johon mun itselläni ei ole vastausta eikä ole kovin muillakaan lainsäätäjillä tai myöskään tuomioistuimilla. Suomessahan meillä on ikään kuin tuommoinen ensimmäinen merkittävä korkeimman oikeuden ratkaisu vuodelta 2008, jossa katsottiin, että ikään kuin uskonnonvapauden ja ennen kaikkea ikään kuin tämän lapsen uskonnonvapauden taas ongelmallinen ajatusmalli, mutta kuitenkin niin sen turvaamiseksi oli mahdollista suorittaa ympärileikkaus, kun se tuki sitä. Meillä on ollut tämän jälkeen sitten toisia prosesseja, missä näin ei ole kuitenkaan katsottu. Ne on liittynyt siihen, että miten se on käytännössä se operaatio suoritettu. Mutta tämä osoittaa ikään kuin sitä, kuin vaikeasti lähestyttävää oikeudellisesti tämän tyyppinen kysymys esimerkiksi voi olla. Saksassa edelliskesänä myös tuli Kölnin muutoksenhaku
tuomioistuimen ratkaisu, jos katsottiin, että ympärileikkaus oli ikään kuin lapsen edun vastaista ja tavallaan siinä mielessä, että se oli rikos. Tästähän nousi suuri poliittinen kohu sitten Saksassa, joka johti siihen, että hyvin pikavauhtiin muotoiltiin sitten lainsäädäntö, jolla ympärileikkaus sallittiin. Erittäin hankala kysymys. Toinen ihan nopea esimerkki. Kysymys ikään kuin siitä, että miten toimia tilanteessa, jossa rikosjutussa valmisteluistunto eli oikeudenkäynti oli siis ikään kuin määrätty juutalaiselle juhlapäivällä. Ja tämä asianajaja, jonka piti edustaa kyseisessä tapauksessa vastaajansa, niin kieltäytyi tämän juhlapäivänä osallistumasta tilaisuuteen. Jälleen ikään kuin sinänsä neutraali laki koskien siitä, että miten tämmöinen valmisteluistunnon päivämäärä voidaan määrätä, kun meillä onkin juutalainen asianajaja, jolle tämä päivä on ikään kuin tämmöinen pyhäpäivä, niin vaikutukset, seuraukset ei olekaan enää niin ongelmattomia. Tämä on niin kuin toinen puoli siitä kysymyksestä. Toinen puoli sitten on toki se, että missä määrin valtio ikään kuin, koska sen kuitenkin pitäisi olla neutraali suhteessa kaikkiin kansalaisiin, voi ylipäätänsä omaksua sitten semmoisia käytäntöjä, joissa se hyväksyisi esimerkiksi tämän asian ja vaatimuksen siitä käsittelypäivämäärän muuttamisesta tai hyväksyisi sen, että siihen ruumiillisen koskemattomuuteen voidaan puuttua sen takia, että on joku muinainen uskonnollinen traditio, joka näin edellyttää. Ne eivät ole toki niin kuin ainoita muotoja, joilla valtio myöskään tukee uskonnollisia yhdyskuntia. Rosa Merjanen puhui tästä ikään kuin semivaltiollisesta ikään kuin kolmannesta sektorista, joka meillä kirkon alle on rakennettu. Se saa hyvin merkittäviä valtiollisia subventioita, toki myös niin kuin muut yhdyskunnat. Ja silloin kun puhutaan vähemmistöistä, niin on tietty mahdollista ajatella, että siitä yhdenvertaisuudesta voidaan poiketa nimenomaan sen takia, että vähemmistöjä, niihin voidaan kohdistaa ikään kuin toimia, jotka ei sinänsä ole yhdenvertaisia kaikille, mutta jotka toteuttaa sitä, taas ikään kuin sitä vaikutusten yhdenvertaisuutta. Eli sitä, että tosiasiallisesti olisi myös yhdenvertaisuutta esimerkiksi uskonnollisten yhteisöjen välillä. Mutta tämä malli ei tietysti sovellu kauhean hyvin silloin, kun puhutaan siitä, että me tuetaan hyvin voimakkaasti niin kaikissa voimakkaammassa asemassa olevia uskonnollisia yhteisöjä. Eli tämä ajatusmalli muuttuu ikään kuin vielä hankalammaksi silloin, kun puhutaan tämän tyyppisistä toimijoista. Summaten voisi ikään kuin todeta, että tässä neutraliteetissa on kysymys siitä, että minkälaisia rajoja yhdenvertaisuus toisaalta ja sitten toisaalta uskonnon ja omantunnon vapaus asettaa sille, miten valtio voi kohdella yksilöitä ja yhteisöjä. Ja nyt tuossa seuraavassa katsotaan ensiksi ikään kuin tätä samaa kysymystä konkreettimmin niin, että katsotaan vähän sitä, että miten valtio voi määrittää niitä ryhmiä, jotka ikään kuin nauttii tietyistä uskontoon kiinnitetyistä eri oikeuksista, eli tätä uskonnollisten yhdyskuntien rekisteröintiä. Ja sitten toisaalta pohditaan vähän sitä, että kuinka pitkälle tämmöisiä uskontoon liittyviä eri oikeuksia voi mielekkäästi ulottaa. Sieltä katsotaan vähän sitä ehdotusta uudeksi yhdenvertaisuuslaiksi. Tosiaan toi rekisteröintimenettely on semmoinen, jolla uskonnollinen yhdyskunta voi hakea ikään kuin tiettyä juridista statusta sille omalle porukalle, ikään kuin valtiollista tunnustuksellista tunnustusta sille, että tämmöinen uskonnollinen yhdyskunta on olemassa.
se ei sinänsä ole välttämätön sille, että Suomessa uskonnollinen yhdyskunta voisi olla, mutta siihen liittyy tiettyjä oikeuksia, toisaalta tiettyjä velvollisuuksiakin sitten, joista yksi on esimerkiksi se, että pitää noudattaa aina perus- ja ihmisoikeuksia. Nämä on toki muutenkin semmoista, mitä ihmisesti pitäisi noudattaa. Mutta siinä se ikään kuin tulee nimenomaisesti sanotuksi, liittyy siihen prosessiin. Mutta jos mietitään näitä oikeuksia, niin niistä ikään kuin keskeisinti on rikoslaisuoja. Se liittyy erityisesti tähän uskonnon pyhinä pitämien asioiden niin kuin rikosoikeudelliseen suojaan. Eli ikään kuin Jumala pilkkaa mut sovellettuna kaikkiin ikään kuin eri rekisteröityjen uskontojen pyhinä pitämiin asioihin. Sitten on tiettyjä taloudellisia tukia. Esimerkiksi kiinteistön varainsiirtoverosta on vapautettu uskonnolliset yhteisöt. Sitten myös opetus- ja kulttuuriministeriö jakaa tiettyjä tukia uskonnollisille yhdyskunnille. Julkinen uskonnonopetus, niin kuin myös Rosemary Länne tässä puhuu, jos sulla on rekisteröity uskonnollinen yhdyskunta, riittävä määrä opiskelijoita, onko se nyt 3 per ikäluokka tietyissä alueilla, niin silloin se opetus on kunnan velvollisuus järjestää. Tämän lisäksi sitten vihkiminen ja hautaaminen on myös sellaisia toimintoja, jotka on ikään kuin kiinnitetty tähän rekisteröintimenettelyyn. No, kun sitä rekisteröintiä haetaan, niin on tosiaan tiettyjä edellytyksiä, jotka pitää täyttyä siinä hakemuksessa. No, suurimmat osin hyvin muodollisia, liittyy tämmöisiin menettelyihin, joita liittyy ylipäätänsä, jos jotain yhdistystä tai muuta yhteisöä halutaan rekisteröidä. Mutta sinne sisältyy myös ikään kuin tämmöinen arvio, mitä mä olen itse kutsunut niin kuin arvioksi, ikään kuin sen porukan uskonnollisuudesta. Ja se kiinnittyy 2 kriteeriin. Eli toisaalta uskonnonvapauslain mukaan edellytetään, että tarkoituksena on järjestää tukea uskonnon tunnustamisen ja harjoittamiseen kuuluvaa yksilöllistä, yhteisöllistä, julkista toimintaa. Eli uskontoa pitää harjoittaa. Ja sitten sen pitää pohjautua uskontunnustukseen, pyhinä pidettyihin kirjoituksiin tai muihin yksilöityihin pyhinä pidettyihin vakituneisiin toiminnan perusteisiin. Nämä on ne niin kuin edellytykset sille, että voi tulla rekisteröidyksi uskontoon. No, se ongelma tavallaan tämän tyyppisessä mallissa on se, että onko, kun meillä on jokaisella yksilönä uskonnon ja omatunnon vapaus, toisaalta yhteisöllä on ikään kuin tietty autonomia harjoittaa ikään kuin, tai meillä on oikeus muodostaa porukoita, jotka harjoittaa uskontoa tai vakaumusta tai whatever, niin onko valtion legitiimi ikään kuin arvioida sitä, että onko se uskonto, jolle se porukka sanoo toimintansa perustuvan, ja onko se varsinaisesti uskontoa. Tämä on ikään kuin se ongelma, koska se oikeus on tosiaan lähtökohtaisesti jokaisella meillä itsellään. Ja sen oikeuden ikään kuin perusajatus sieltä sen synnystä asti on ollut se, että me jokainen itse voidaan omata just sen tyyppisiä vakaumuksia tai uskontoja tai mitä onkaan, kun ikään kuin mitä me itse halutaan ja järjestäytyy sen mukaisesti. Mulla on itsellä tiedossa ainakin 3 tämmöistä hakemustapausta, jossa ikään kuin tämän uskonnollisen luonteen arvioinnin perusteella tämä rekisteröinti on evätty. Näissä kaikissa on siis kyse siitä, että ikään kuin sen porukan sitä uskontoa ei ole katsottu riittävän uskonnollisesti. Tai ikään kuin sen lain mukaisin edellytyksin uskonnoksi. Eli sieltä löytyisi skientologiaa. Sitten on vihkaa tuolta 2000-luvun alusta. Pastafarit on hakenut asemaa tuossa 2000-luvun loppupuolella. Ja sitten Karhun kansaniminen, tämmöinen ikään kuin perinteinen kansanuskonto, tyyppinen uskonto, sai rekisteröityn hakemuksensa evätyksi ihan tässä 2013 alussa.
Mulla on tässä muutamia pätkiä siitä, että miten se lautakunta. Tässä tosiaan siis nimetään semmoinen uskonnonvapauslain mukaisesti semmoinen niin kuin lautakunta, joka arvioi sitä uskonnollisuutta. Tähän liittyy myös tietty mun mielestä aika mielenkiintoinen asia, joka liittyy siihen, että meillä tällä hetkellä nämä asiat on sisäministeri Räsäsen hallussa. Ja hän on nimittänyt tämän viimeisen lautakunnan, ja sen lautakunnan kokoonpano ei mun juridisen arvion mukaan näytä erityisen hyvältä. Siellä on kaikki omaa aika kiinteän yhteyden vaiheesta toisensa kristilliseen uskoon, mutta ei sen enempää nyt siitä tässä yhteydessä. Mutta tosiaan se eka lähtökohta, jolla tämä lautakunta perusteli sitä, miksei rekisteröinti ole mahdollista, on se, että uskontunnustukseksi otsikoitu teksti ei vastaa sitä, mitä uskontunnustuksella yleensä tarkoitetaan. Okei. Mä tiedän, kuinka moni teistä tietää, mitä uskontunnustuksella yleensä tarkoitetaan. Ilmeisesti, no, jokaisella löytyy varmaan tiettyjä konnotaatioita siihen, mitä on uskontunnustus. Lautakunta avaa sitä kuitenkin vähän enemmän. Käsitellään vain yhtä osa-aluetta yhdyskunnan uskomuksista, joka on maailman syntyyn liittyvät kertomukset. Ja sen olisi pitänyt olla kattavampi esitys uskon keskeisestä sisällöstä. Eikä myöskään toisaalta siitä, että tämä oli vakiintunut tai pyhäksi pidetty, niin siitä ei ole esitetty mitään selvitystä. Kaikki kuulostaa juridisesti hyvin ongelmallisilta selvityksiltä, mutta tämä on se tapa, millä lautakunta asiaa perustelee. Eli uskontunnustus ei ollut oikein sen mukainen, mitä lautakunta pitäisi uskontunnustuksena. Lisäksi lautakunta toteaa sitten, että ikään kuin sellainen perimätieto, mihin tämmöinen uskonto voisi perustua, on itsessään kadonnut viimeistään 1900-luvun aikana. Ja toisaalta nämä muinaisuuskon tavat ja uskomukset eivät ole ylipäätänsä siinä mielessä yhtenäisiä ja vakiintuneita, että sitä suullista perinnettä oltaisiin ylipäätänsä voitu pitää yksilöitynä ja vakiintuneena. Toki me tiedetään, että moni muihinkin uskontoihin liittyy tiettyjä sisäisiä jännitteitä, tai nämä tavat ja käytännötkin aika paljon muuttuu, mutta tässä tapauksessa se on nyt sitten muodostunut ongelmaksi. Tilanne ei ole Euroopassa uniikki, ja se on itselläni ollut yksi niistä syistä, miksi mun mielestä käytäntö Suomessa on erittäin ongelmallinen. Euroopan ihmisoikeustuomioistuin on käsitellyt ainakin jossain määrin varsin vastaavia tapauksia monta kertaa pitkin 2000-lukua. Se on ollut semmoinen tavallaan 2000-luvun oikeuskäytännön yksi iso teema, jos haluaa tavallaan niin sanoa. Ja siellä on niin kuin muotoutunut tiettyjä periaatteita sen osalta, että miten tämmöinen rekisteröinti voidaan ikään kuin ihmisoikeuksien kannalta perustellut tehdä. Lähtökohta on se, että sinänsä toki rekisteröinti menettely, ikään kuin se, että vaaditaan rekisteröinti, on ihan hyväksyttävä. Voidaan katsoa sitä, että noudattaako sen yhteisen tavoitteet niitä laissa määriteltyjä edellytyksiä, on ottaako toimintani edellytyksiä. Mutta samalla siellä käytännössä se keskeisin tai yksi hyvin keskeinen periaate on ollut se, että uskonnon ja omatunnon vapaus kuitenkin periaatteen tasolla sulkee pois sen, että valtio lähtisi yleisesti ikään kuin arvioimaan sen niiden uskomusten ikään kuin legitiimiyttä, että onko ne ikään kuin uskontoa. Ja tuomioistuin on nimenomaan korostanut sitä, että tämän tyyppinen toiminta on ikään kuin valtion puolueettomuus ja neutraliteettivelvoitteen vastaista. Rekisteröinnin epäämiseen ja tavallaan sen muodostama uskonnonvapauden rajoitus
on mahdollista vain vakuuttavin ja painavin syyn. Nyt jos mietitään niitä äskeisiä perusteita, joita lautakunta tässä arviossa esimerkiksi on rekisteröinnin osalta esittänyt, niin mun on hyvin vaikea tunnustaa sitä vakuuttavaa ja painavaa syytä ainakin itse sieltä. Eli lähtökohta on se, että tavallaan tämmöisiä sisällöllistyyppisiä arvioita ja niin, niihin pitää suhtautua erittäin niin pidättyvästi. Tämä on ollut ehkä yksi syy siihen, miksi esimerkiksi tuolla naapurimaassa, jossa en tiedä, mutta olisiko luettu vähän paremmin tätä kansainvälistä käytäntöä, vaikka on päädytty tämmöiseen tilanteeseen. Eli siellä hyväksyttiin jossain määrin samanlaisessa rekisteröintimenettelyssä kopismi-niminen uskonto, joka harjoittaa file sharingia, eli siis tiedostojen jakamista ja määritellyt riiteikseen just tiedostojen jakamisen verkossa. Ja tässä on toki taustalla ikään kuin tämmöisiä tekijänoikeusaktiiveja, jotka on ilmeisesti hakenut sitten toiminnalle tai halunnut ainakin testata ikään kuin sitä, että voisiko tämmöiset uskonnolliset syyt olla peruste sille, miksi tiedostojen jakaminen internetissä voisikin olla laillista. Mä en tiedä, miten tämä tarina on tästä eteenpäin jatkunut, mutta toivottavasti sieltä johonkin uutisiin asiasta ehkä törmää. Mutta pointti joka tapauksessa on siis se, ja mä tiedän tästä tapauksesta sen verran, että yhden tutun kautta tunnen tyyppi, joka tätä rekisteröintiä haki, niin sitä viilattiin monta kertaa sitä hakemusta, että tuli bumerangina takaisin. Ja lopulta ikään kuin viranomaiset joutui nostaa kädet pystyyn, että tässä ei ole enää muuta tehtävissä, kun tämä pitää hyväksyä. Eli pointti on se, että uskonnon määritteleminen valtion toimesta on uskonnonvapauden ja valtion neutraliteetin kannalta aina ongelma. Tämä on ikään kuin semmoinen dilemma, joka pakosti liittyy siihen, kun valtion toimesta ikään kuin tuottaa oikeastaan mitä tahansa lainsäädäntöä, jossa sana uskonto lukee mukana. Toisaalta, jos me ylipäätänsä halutaan pitää yllä järjestelmää, jossa uskontoon liittyy tiettyjä eri oikeuksia tai että uskontoa käsitellään eri tavalla tietyissä tilanteissa. Ja varmasti tämän puolestakin on hyvin paljon tukevia argumentteja, niin tämän dilemman kanssa on ikään kuin pakko elää. Sen pitää vaan löytää ne ikään kuin mielekkäät tavat käyttää sitä määritelmää. Itse mä ajattelisin, että nimenomaan ikään kuin tämmöiseen perinteiseen arkikäsitykseen, jota jossain määrin mun mielestä esimerkiksi tämä aikaisemmin ollut rekisteröintitapaus kuvastaa, niin siihen liittyy tai kiinnittyy semmoisia muutospaineita, jotka varmaan tulee jossain vaiheessa purkautumaan. Toisaalta sitten taas vakaumusten suojaan liittyy toki hyvin samantyyppisiä ongelmia. Me tiedetään, tai Suomessa tulee yhtäkkiä mieleen esimerkiksi tämä asepalveluksen kohdalla ja todistajien erityisasema ja tavallaan ikään kuin sen laajentaminen myös muun tyyppisiin vakaumuksiin ja ikään kuin yhdenvertaisuuden toteuttaminen siinä tapauksessa. Että näitä muutospaineita ehdottomasti on. Okei. Toisena esimerkkinä on tosiaan tämä uusi yhdenvertaisuuslaki. Niin kuin tuossa aikaisemmin puhuttiin, se pihvi liittyy nyt siihen, että miten kuin pitkälle ikään kuin valtio voi mennä sit tuottaessaan näitä eri oikeuksia uskonnollisen vakaumuksen perusteella. Tästä uudesta yhdenvertaisuuslaista on tosiaan annettu viime keväänä luonnos ja ilmeisesti ainakin tavoitteena on ollut sen antaminen eduskunnalla hallituksen esityksenä syksyn aikana. Mä en ihan tiedä, mikä tällä hetkellä se tilanne on. Tätä on hyvin pitkään uudistettu. Siinä on ollut
hyvä vääntö, ei niinkään liittyen tähän asiaan, muihin asioihin. Nyt se tosiaan olisi ilmeisesti toiveiden mukaan tulossa. Yleisesti yhdenvertaisuuslain tarkoituksen tosiaan on edistää yhdenvertaisuutta, ehkäistä syrjintää, siinä mielessä ikään kuin täsmentää perustuslain 6 pykälän vaatimusta, eli se perustuslain 6 pykälä on tosiaan se perussäännös siitä, että jokainen on yhdenvertainen lain edessä ja ei saa syrjiä ja niin edespäin. Ja tuottaa ikään kuin enemmän konkreettisia vaatimuksia sille perussäännökselle. Siellä on paljon tulossa uudistuksia näistä, niin sitä vääntöä on sitten käytykin. Ehkä se isoin uudistus on, että sen koko lain soveltamisalaa yleisesti ollaan laajentamassa hyvinkin merkittävästi. Se, miksi mulla on se tässä nyt esillä, liittyy siihen, että samalla kun sen pykälän tai sen lain soveltamisalaa on ehdotettu laajennettavaksi, niin samalla sinne ollaan esittämässä rajausta, joka ikään kuin rajaisi uskonnon harjoittamisen kokonaan yhdenvertaisuuslain ulkopuolella. Eli tässä on nyt tuo pykälä luonnoskin esillä. Eli kuten näette sieltä, niin lähtökohtana on, että sitä sovelletaan kaikessa julkisessa yksityisessä toiminnassa. Ulkopuolelle sitten yksityisperhe-elämä, piirin kuuluva toiminta ja lopulta uskonnonharjoitus. Siitä esityksestä tai esitysluonnoksesta löytyy niinku tarkempi määritelmiä sille, että mitä täällä nyt sit oltaisiin tarkoittamassa. Pyritään määrittelemään sitä, että mitä on uskonnon harjoittaminen. Eli esityksen mukaan tai esitysluonnoksen mukaan uskonnon harjoittamiseen viitaa toimintaa, joka kuuluu uskonnonvapauden ydinalueeseen perustuslain 11 pykälän ja ihmisoikeussopimuksen 9 artiklaa koskevan tulkinnan käytännön mukaisesti. Edelleen täsmennetään konkreettisia esimerkkejä, eli esimerkiksi Jumalan palvelus sekä muut uskonnolliset toimitukset ja tilaisuudet ja niin ikään avioliittoon vihkiminen uskonnollisessa yhdyskunnassa. Niin olisi tämän tyyppistä uskonnon harjoittamista, joka johon ei sovelleta yhdenvertaisuuslakia, tai ei sovellettaisi yhdenvertaisuuslakia. Mikä sitten taas ei ole uskonnon harjoittamista, koulun päättäjät, perinteet, suvivirren laulaminen, se ei ole uskonnon harjoittamista, niin perustuslakivaliokunta on todennut, ja nyt oikeusasiamieskin. Toisaalta sitten taas uskonnon harjoittamiseksi ei kuitenkaan voitaisi katsoa sellaisia toimia, jotka loukkaa ihmisarvoa tai muita perusoikeuksia tai jotka olisi oikeusjärjestyksen perusteiden vastaisia. Ja erityisesti muiden ihmisten perusoikeudet tulisi ottaa huomioon silloin, kun arvioidaan uskonnon harjoittamisen käsitteen ulottuvuutta. Se kysymys, mikä tässä on kaikista polttavin, ainakin omasta näkökulmasta, niin on se, että voidaanko me todella niin kuin, tuottaa tämmöinen niin kuin, yleinen koko uskonnon harjoittamista koskeva rajaus meidän lainsäädännöllisiin yhdenvertaisuusvaatimuksiin. Ja tässä suhteessa on toki tärkeää muistaa, että niin kuin, tässä on aikaisemmin, ikään kuin olen pyrkinyt esittämään, niin tietyissä tilanteissa yhdenvertaisuusvaatimuksesta ikään kuin joustetaankin ihmisten uskonnon ja omatunnon vapauden turvaamiseksi. Ja tämä ei toki ole niin kuin kaikissa tilanteissa ongelma. Ja ikään kuin meidän nykyisenkin yhdenvertaisuuslainsäädännön perusteella tiettyjä poikkeuksia ikään kuin yhdenvertaisuusvaatimuksen soveltamisessa on jo itsessään ollut olemassa. Näistä ehkä se selkeä tai ikään kuin merkittävin nykyisen lain puitteissa on ollut se, että kun palkataan erityisesti niin kuin sisällöltään suoraan uskonnollisiin tehtäviin, niin tällöin voidaan poiketa niistä yhdenvertaisuusvaatimuksista, joita muuten noudatetaan. Ja tämä liittyy tosiaan siihen, että tietyillä uskonnoilla on näistä tehtävistä esimerkiksi vähän erilaisia
käsityksiä ja sitten toisaalta siitä, että toki voidaan pitää aika legitiiminä, että uskonnollinen yhteisö esimerkiksi johtajansa palkatessa edellyttää, että kyseinen henkilö omaa sen yhteisön mukaisen vakaumuksen. Ei varmasti mitään erityisen ongelmallista. Samoin tietysti keskeisissä riiteissä, niin kuin ikään kuin nähtiin vaikka sen ympärileikkaustapauksen ja korkeimman oikeuden siitä tekemän ratkaisun kohdalla, niin jos sitä uskonnollista motivaatiota ei olisi ollut, niin silloin sitä toimea oltaisiin hyväksytty. Toisin sanoen, sitä laki ei ikään kuin sovellettu siinä mielessä yhdenvertaisesti, että oltaisiin ikään kuin oltu sokeita sille, että mitkä ne uskonnolliset syyt sen ikään kuin toimen taustalla oli. Ja tavallaan tämän tyyppisiä myönnytyksiä tai yhdenvertaisuudesta poikkeamisia meillä on jo nykyään. Ja näitä on tosiaan mainittu tuossa esityksessä. Ja niin kuin ehkä vielä itse korostaisin, niin tämä on ikään kuin ollut mahdollista jo nyt meidän perustuslain nojalla. Eli sinänsä tämä laki ei nyt ole tuomassa mitään merkittävää uutta oikeudellista periaatetta meidän oikeusjärjestykseen. Se, mikä mun mielestä tässä kuitenkin on kaikista isoin ongelma, on se, että tässä ollaan nyt todella siis yleisesti tekemässä sellainen ratkaisu, että uskonnon harjoittaminen ikään kuin lähtökohtaisesti rajattaisiin yhdenvertaisuusvaatimusten ulkopuolelle. Mä tuossa vielä junassa lueskelin, kun on ollut mukaan tekemään Eurooppaa ja ikään kuin yhdenvertaisuuslainsäädäntöä koskevaa paperia, tai siis kirjaa, niin kävin siitä läpi näitä muita maita. Mä en löytänyt ainakaan nyt mistään muusta maasta semmoista ratkaisua, että oltaisiin ikään kuin näin yleisellä tasolla rajattu, paitsi itse asiassa Unkari 2012, joka, jos tuntee Unkarin poliittista tilannetta, niin ei välttämättä ole se maa, mistä ehkä kannattaisi hakea malleja. Se, mikä mä luulen, että tässä tavallaan tässä tapauksessa on ikään kuin mennyt vähän pieleen, on se, että niin kuin tuossa niin hallituksen esitysluonnoksen perusteluissakin todetaan, niin siinä ikään kuin uskonnon harjoittaminen katsotaan nimenomaan niistä ikään kuin, no, käytännössä evlut-kirkon niin kuin keskeisriiteiksi, Jumalan palvelus ja mitä siinä oli? Oliko siinä edes muita kuin Jumalan palvelus? Jumalan palvelus ja uskonnolliset tilaisuudet. Nämä olisivat se uskonnon harjoittamisen ikään kuin muodot. Ja taas kun katsotaan kun sitä kansainvälistä oikeuskäytäntöä, niin tämä ei ole ikään kuin riittävä näkökulma siihen, että missä laajuudessa uskonnon harjoittamista on suojattu. Jälleen kerran, tuossa 2013 alussa tuli hyvin merkittävä ennakkotapaus Euroopan ihmisoikeustuomioistuimesta, tämmöinen Eveida, muut vastaan Iso-Britannia, missä katsottiin, että ristin pitäminen työvaatteiden päällä oli ikään kuin suojattu uskonnon harjoittamista. Tämä kertoo niin kuin mulle ainakin jotain siitä, että ikään kuin se uskonnon harjoittaminen, mikä voi tulla suojatuksi tulevaisuudessa, mikä osalla ikään kuin nyt jo on suojattua, se on paljon laajempaa, ainakin potentiaalisesti paljon laajempaa kuin mitkä pelkät Jumalan palvelukset. Ja jos me tätä kaikkea toimintaa ollaan nyt lainsäädännöllisesti vapauttaa yhdenvertaisuusvaatimuksesta, niin se sisältää ainakin potentiaalisesti musta hyvin merkittäviä ongelmia. Eli kuten sanottu, tavallaan uskonnon harjoittamisen näkeminen pelkästäniksi Jumalan palvelukseksi niin on liian kapea näkökulma. Meidän pitäisi ikään kuin miettiä sitä, että mitä kaikkea me ollaan potentiaalisesti vapauttaa tästä yhdenvertaisuusvaatimuksesta. Toki muistaen, että siellä esityksessäkin mainitaan se, että pitää punnita suhteessa muihin perusoikeuksiin koko oikeusjärjestyksen perusteisiin. Mutta tästäkin huolimatta ikään kuin mä näen ongelmallisena sen, että me omaksuttaisiin ikään kuin lähtökohdaksi se, että
että kaikki uskonnon harjoittaminen on vapaa yhdenvertaisuusvaatimuksista. Ja sitten voidaan erillisissä tapauksissa katsoa, että loukkaako tämä käytäntö nyt kuitenkin liikaa perusoikeuksiin. Suomalaista oikeudenkäyttöä niin kuin tuntien, niin meillä se kynnys siihen, että katsottaisiin, että nyt tämä loukkaa perusoikeuksia, niin on kuitenkin sen verran kova, että mä pidän sitä ihan, niin kuin, ihan oikeana riskinä, että sitä tavallaan osattaisiin näin päin katsoa. Ikään kuin silloin siitä yhdenvertaisuusvaatimuksen puuttumisesta tulisi se standardi niille asioille. Ja pitäisi aina löytää erikseen joku hyvin merkittävä perusoikeuksiin liittyvä perustelu sille, että miksi jossain tietyssä tilanteessa näin ei olisi. Kun sitten taas aikaisemmin niissä keisseissä, mitä tässä on katsottukin, niin ikään kuin se, että ei sovelleta yhdenvertaisesti, niin sille on nimenomaan vaadittu perustelu. Tämä on vähän hankala kuvio, mutta mä toivottavasti sen nyt osaan sitä jotenkin avata. Loppukaneettina tästä voisi todeta, että tosiaan toisaalta itse ajattelen niin, että ikään kuin tietyt poikkeukset yhdenvertaisuussääntelyyn on sinänsä toki välttämättömiä, kuten sanottu näitä, mitä perinteisestikin on ollut liittyen siihen, että uskonnollinen yhdyskunta voi edellyttää, että esimerkiksi siinä yhdyskunnassa opettava henkilö kuuluu tähän kyseiseen yhteisöön, tämän tyyppisiä ikään kuin vaatimuksia. Ei ole sinänsä mikään ongelma. Ja tässä mielessä ikään kuin tuon lain tarkoitus on sinänsä ihan mielekästä, tämän soveltamisalarajauspykälän. Mut itse ikään kuin jää miettimään, että onko tämä nyt se optimaalisin tavoitus tai toteutustapa turvata sitä yhdenvertaisuutta myös uskonnollisilla vakaumuksilla. Synnyttääkö tämä kuitenkin yhteiskunnan näkökulmasta vääränlaisen olettaman? Me ei ole, tai ikään kuin yhteiskunta ei olekaan se taho, niin joka aina miettii, että milloin jotkut käytännöt menee yhdenvertaisuuden näkökulmasta liian pitkälle. Tai joka sitten niissä käytännöissä menettäisi sen arviointivallaan. Tässä omat mietteeni. No niin, kiitoksia Johannes. Tässä varmaan kerätään yksi kysymys, odotellaan tässä kansanedustajien saapuvan tänne, näin toivottavasti tänne osaavat tulla ja muistavat tulla. On kyllä tullut yhteydessä. Voitaisiin tässä heittää yksi, kaksi kysymystä, onko kysymys? Joo, tällainen ajatus tästä yhteiskunnallisesta neutraliteetista, että jos joku toiminta on sallittaa uskonnollisissa syistä, niin se pitäisi olla sallittua myös ilman syitä. Onko tällainen ajatus ollut esillä näissä keskusteluissa ja ajatuksissa ja minkä takia se ei ole? On se varmasti tai toki tavallaan niitä asioita, joita siinä miettää. Toki silloin, kun me puhutaan niinku just konkreettisista ikään kuin oikeudellisista ja yhteiskunnallisista konflikteista, niin niitä ei toki ikään kuin käydä yleisten periaatteiden tasolla yleensä vaan niinku konkreettisten riitatilanteiden ikään kuin kohdalla. Eli silloin, kun meillä on vaikka ympärileikkaus koskeva tapaus, joka saattaisi ikään kuin uhmata meidän yhteiskuntarauhaa, niin silloin me pyritään niin kuin oikeudellisesti hakemaan jotain ratkaisuja siihen, eikä vaan ikään kuin välttämättä lähestytä aina sitä siitä yleisestä näkökulmasta. Tämä ei ole toki just sillä yleisellä tasolla, että se tyydyttävä vastaus, mutta konkreettisessa tavallaan oikeudellisessa toiminnassa menee. Joo, Veli-Pekka Tykkönen. Kysymys koskien tätä yhdenvertaisuuslain valmistelua ja tietysti herättää kysymyksen, että mikä sun näkemys on, että puhutaan tästä sukupuolineutraalista avioliittolaista, että on sellainen lehmän kauppa nyt nähtävissä, että selvästi tätä lakia ollaan viemässä niin uskonnollisesti yhdyskuntien näkökulmasta väljempään suuntaan. Mahdollisesti sillä verukkeella, että poliittisille puolueille tulee helpommaksi hyväksyä sitten tämä sukupuolineutraali laki. Se on varmasti yksi syy ja se on itse asiassa aika helposti tunnustettavissa suoraan sieltä esityksestä. Tuossa pätkässä, mitä mä näytin, se on siellä nimenomaan mainittu.
ikään kuin tämmöisen muotona, että varmasti yksi niistä vaikuttavista tekijöistä. Toinen on sitten, että meillä on ikään kuin kirkon sisällä muitakin näitä oikeudellisia riitoja koskien sitä, että papit on ikään kuin syrjinyt naispappeja ja näihin riitoihin varmaan pyritään myös tuossa puuttumaan. Mutta se jatkona vaan, että se kuulostaa huolestuttavalta, koska tämä kehitys on mun mielestä paljon huolestuttavampaa se, kuin se, että saa kirkon puolen erikoinen vielä eteen. Se on vähän jäämätöntä, että se tulee jossain. Tämmöinen päättää tästä tavallaan perästä, niin on kyllä hyvin paljon vaikeampaa. Niin, eiköhän me anneta aplodit Johannekselle, että tämä oli tyhjentävää.